Ota vähän housueristeri pois. Kattaa onko se taskuakkuja sit. MC puolikova. MC puolikova. Ja sinimulla. Siellä on vähän Täällä. pieni MacLight, sellainen nuumpi. Siellä valo. Joku pieni vihreä miekki. Mänty sanoi, että ristiriipuisen perseen edestä vaan näki valoa. Oli taskulampulla olisi näytetty. Tämä tuli läpi. Suu auki hyppäs niin perse. Voi vittu, kun pitää huomenna töihin. Se loistaa kun suu on auki. Mä näytän kyllä pomolla. Mä olin muuten menossa pissalle tossa ennen kuin mä lähdin uimaan, mutta nyt mä menin. Justiin syötit. No ei, se yritti kustoja tuo vedeeskin, mutta ei vain tullut. Ei tullutkaan, nyt tullut. Mä annan miehen vaivoja. Oliko ujo? Anna miehen vaivan. Ei se seisoo siinä, niin se yritti kustoja. Vaan sen tukkakin lähtenyt päästä. Justiin oltiin pissalla tuolla. Pizzaa. Mitä? Kun se sen pyytää päälle vaan, mä sitä tarvitsen. Vittu Tomppa ei välttämättä ole kovin kiva mökkinaapuri. Vittu tuollainen saukko joka on vielä alasti. Aina alasti. Aina alasti. Vittu. Jätkä näki se laiturin. Vielä heiluttaa jokin. Terve! Tulee sun mökin antaa seisoo käsittänyt pohjaa. Perseen ja kivekset näkyy sieltä. Ei vittu, mä voin kuvitella minkälaista. Kiva, kun Se on kyllä mukulat läpi on. nyt mökkinaapuri. Ihanaa vaikka. Muksu. Niin me on Miksi me mökkinaapurinen sinne kanssa lujan mennä? alasti. Ei mitään vikaa. Häh? Ei mitään vikaa oo. Niin on. Tästä on vaan pitkä joka vai... Niin on kyllä sieltä. Sieltä vasta onkin pitkä joka vai... Mistä sä puhut? Niin että on... Härkkäinen, meidän mökillä. Kamppa. Se ei olisi kyllä nukkumapaikka. Kenen puhelin toi laiturilla? Mun. Mitäs vittu? Kamppa, mistä pippeli piiloon, kun Risto ei ole laittanut kameran kuvaamaan. Ei vittu Onko? Oo vittu mä... Kampattiko sanonut? En mä En mä tiennyt. Niin mitä tapahtui, kertokaa? Ei kun loput on Kameran kuvaa! Sama saukko tulee tänne. Sinimuna tulee kyllä. Ei vittu. YouTubessa nähdään. Joo, me nähdään joo. Ei sinne pitää laittaa videopätkiä, se on YouTube. Näkyykö? Vittu saattaa kysyä. Se bambu heitto pitää laittaa YouTubeen. Kamppa, mulla on ollut justiin aitio paikalla tässä. Se on varmaan tähän asti kuva. Aika kauan ollut siinä. Ei vittu. Tompan munat on aitio paikalla. Jaa. Sinimuna, oliko kylmää? Nyt vittu kun oli kylmää. Oli muuten kylmää vettä Janikin tuli heti tuolla pois. Mä kävin jo kamerille. Taakse. Kyllä. Sitten siinä on juoma. Vittu kun oli Miten niitä pissoja ottais? Ei niillä taida kuivaa kengät. Janne Juhani. Joo, niin kuivaa moneen päivään. Siitä sauna. Ei, kun vittu ei tuu malttanut odottaa niin kauan. Käännä vähän. Kengät pois. Mä No käännän. ei se, sä jos sait puhelimen ja lompsen ottaa tuossa saatana pois. Hyvä! Joo! Oli kaukaa vielä kohta. Oli aika hyvä. Sulla on kipiä. Vähän otti sun poikittaisen pyörä. Poikitansa pyydä. Hienon kopin veti. Stone Cold Steve Austin. Veti, no oli kyllä mälytön koppi. Täällä on hyvä koppi. Vittu aivan melut. Mökkin. Tuollainen mökkinaapuri, kun olit kun... Aina Kädenpyöihin, olisi laituri. Perse ja kivekset näkyy sulle välillä, kun tulee... Ihana mennä lastiin, kun ottaa aurinkoa. Saukko menee siihen.